Osa asukkaista Ilmaristen tanssilavan lähellä valmistelee valituksen tekoa valittajista, koska he kokevat valitusten leimaavan heidät kaikki. Tästä puhutaan tällä videolla. Tää on Soraääni-kanava ja mä oon Hannu Heino. Morjes! Tervetuloa taas uuden videon pariin, eli Liedon tanssilavatapaus alkaa käsittelynsä. Ja mä miettisin tässä, että rupeanko mä tekemään monimutkaisia tähän videopuolelle, eli kuvamateriaalia ja muuta enemmän, mutta mä totesin, että asiahan tässä on tää olennainen, eli tämä ensimmäinen kohta on nyt sellainen, että kun puhutaan ihan normaalista suomalaisesta oikeudenkäytöstä, niin onko siihen oikeus puuttua sillä tavalla, että jos ihmisellä on rahaa, valtaa tai joukkovoimaa, eli ei ole rikkaita ihmisiä eikä vaikutusvaltaisia, mutta on suuri joukko ihmisiä, kun haluaa jotain, niin silloin sen pienemmän joukon ihmisoikeudet ei enää merkitse. Pitääkö tämmöinen paikkansa? Ja tässä tosiaan tässä Liedon Ilmariste tanssilavan jutussa tämä näkökohta on erittäin voimakkaasti esillä. Ja niille, jotka tämän videon kohdalla kiinnostuu tästä näkökohdasta, niin kiinnittelee huomio siihen myöskin mun omassa tapauksessa tässä Soraliike Lehtovaara-tapauksessa, niin tässä on hyvin samanlaisia piirteitä. Tästä ei löydy tämmöistä tavallisten ihmisten suurta joukkoa, mutta tässä löytyy samalla tavalla se, että yrittäjä ja useampi heitä ja sitten hyvä veli poliitikot, jopa kaupungin johtaja Kaarinassa osallistui tämmöiseen joukkolynkkaukseen mun tapauksessa, ja se aiheuttaa aika vakavaa henkistä haittaa ihmiselle, eli ihminen sairastuu, jos siitä kohtaan harjoitetaan julmaa henkistä väkivaltaa. Ja tämmöinen painostaminen on aina poikkeuksetta, siis ilman mitään vaihtoehtoja, se on aina henkistä väkivaltaa. Se on tämän videon juttu nytte tässä. Liedon tanssilava-asiassa on monta muutakin näkökohtaa, mutta nyt käsitellään tätä. Eli ensimmäisenä tietenkin on se, että voidaanko sanoa, että nyt on kysymys jostain sellaisesta asiasta, mikä olisi täysin huuhaata. Eli toisin sanoen on olemassa ihminen tai ihmisiä, jotka puhuvat ihan pehmeitä päästään, selittelevät, vaan tekevät valituksiaan vähän niin kuin liukuhihnalta ilman minkäänlaista niin kuin syytä. Koska silloin tietenkin reaktio on ymmärrettävä, että jos lähdetään siitä, että minkäännäköistä tosiasia ei ole olemassa, mistä valittaa, vaan niin kuin kysymys on ihan täysin tämmöisestä omasta mielikuvituksesta. No siihen mä oon perehtynyt sen verran, että mä oon nyt ihan varmistanut sen niin, että Soraääni-kanava voi ihan omana todistettuna asianaan sanoa, että kyllä, tässä on erittäin vahva pohja sille, että nämä valitukset on täysin aiheellisia. Ja tässä on myöskin ihan täysin vahvistettu ja todistettu se, että näiden valitusten
pohjana on mahdollinen terveyden vaarantuminen. Ja mistä johtuu se, että soraäänikanava voi sanoa, että soraäänien mielestä on täysin vahvistettu se, että terveys vaarantuu, on sen takia, koska Liedon omat ympäristöterveyspalvelut ja nämä ovat itse todenneet sen. Elikkä siellä on todellakin semmoista meteliä, joka ylittää näiden terveysviranomaisten, siis huom, viranomaisten tekemät mittaukset vuodelta 2018, niin niissä on todettu, että ainakin toisen näistä valituksia tekevistä kiinteistöistä, niin heidän makuuhuoneessa on asumisterveysasetuksen toimenpideraja ylittynyt 25 desibelillä. Siis huom, makuuhuoneessa, ihmisen kodissa, ihmisen kodin makuuhuoneessa. Tämä ei ole kiistelty asia, tämä on ihan selkeä melumittauksen tulos. Ja kun ottaa huomioon vielä sen, mitä mäkin olen teille kertonut ja kerron lisää, miten nämä melumittaukset tehdään, mikä niissä voi mennä pieleen, niin huomaatte, että se, mitä melumittaukset toteaa, nyt ylittyy joku meluraja, niin silloin se ylittyy jo ihan käsittämättömän paljon, koska melumittaus tehdään aina yhteistyössä sen melun aiheuttajan kanssa. Eli toisin sanoen, melumittaaja on asiantunteva yritys, ja sen tekemät niin kuin analyysit niistä mittauksista ovat erittäin päteviä, mutta ongelma on siinä, että melumittaus tehdään sillä tavalla, tullaan paikalle ja sanotaan tälle melun aiheuttajalle, että pitäkääpä nyt semmoista niin sanottua normaalia melua, niin me mittaamme sen. Ja jokainen teistä voi käsittää, että jos kysymys on täysin asiallisesta, rehellisestä toiminnasta, mitään ongelmaa ei ole, koska yritys todellakin tekee sitä, mitä se tekee, ja sitten se mitataan. Simppeli homma. Mutta näistä ei synny, tällaisten yritysten kanssa ei synny tämmöisiä ongelmia, ja niitä yrityksiä on enemmän kuin 99% yrityksistä on tämmöisiä rehellisiä. Eli silloin tämmöisiä ongelmia ei synny, ja tähän yritysten kanssa samaan voidaan laskea kaikki tämmöiset yhdistykset ja muutkin, mitkä touhua tämmöistä jotain, missä heillä on oma etu pelissä. Niin tämäkin mittaus on aivan takulla tehty sillä tavalla, että on niin kuin vaan kysytty tai jopa pyydetty, että voitko pitää sellaista ääntä kuin se normaalisti on. Ja silloin kun tämä haitan aiheuttaja tietää, että mitä kovempaa melua mä nyt pidän, niin sitä suuremmat rajoitukset tulee, niin totta kai se jostain syystä, tässä tapauksessa esimerkiksi se musiikki, niin se on kovasti, kovasti hiljaisempaa kuin mitä se normaali tansseissa olisi. Tämä on aika simppeli homma. Mutta siitä huolimatta, virallinen mittaus ja valittajan makuuhuoneessa toimenpideraja ylittyy 25 desibelillä. Tämä tarkoittaa sitä, että nämä on aivan täydellisen aiheellisia valitukset ja tarpeellisia. Joo, ja sitten mä kiinnitän sellaisen huomioon, että tämmöinen Liedon ympäristöterveyspalveluiden toimialajohtaja, eli tämä suurin pomo siinä asiassa, hän on lausunut lehdelle tällä tavalla, Turun Sanomille itse asiassa, että he varmasti toivovat, että toiminta loppuisi tai että asumisterveysasetuksen melurajat eivät koskaan ylittyisi. Siihen pääseminen on vaikeaa. Tämä on erittäin
erittäin outo lausunto tällaiselta ympäristöterveyspalveluiden toimialajohtajalta, jonka tehtävänä näiden asioiden nimenomaan valvominen on, näiden rajojen asettaminen ja muu, niin tämä antaa kummallisen sellaisen kuvan, niin kuin, että hän ei edes aio pyrkiä mihinkään semmoiseen, että suojeltaisiin näitä terveyshaitoilta, niin kuin terveyshaittoja aiheuttavalta melulta suojeltaisiin asukkaita. Hän ei edes pyri siihen, vaan hän vaan kertoo, että siihen on pääseminen on vaikeaa. Tämä ei toimi. Tämä ei kelpaa tälle kanavalle. Tämä ei ole mikään vastaus. Tämä osoitus siitä, että Johanna Mäkinen, Liedon ympäristöterveyspalveluiden toimialajohtaja, hän ei oikein ole kykeneväinen oman hommansa, koska jos sanoo, että asumisterveysasetuksen melurajat eivät koskaan ylittyisi, sitä hänen asukkaat toivoo, eikö niin? Niin hän sanoi, että siihen pääseminen on kovin vaikeaa. Ei se ole mitään vaikeaa. Se on välttämättömyys. Nykyyhteiskunnassa melun määrä lisääntyy koko ajan. Me ei voida lähteä siitä, että nämä rajat koko ajan kohoaa. Eli aina vaan tulee enemmän ja enemmän semmoisia tapauksia ja yrityksiä ja harrastuksia ja muita, missä todetaan, että joo, se mitattiin ja kyllä ne tosiaan ne asumisterveysasetuksen melurajat, niin kyllä ne tosiaan niin ylittyi taaskin aika reilusti, mutta ei se nyt mitään. Se on aika vaikea, ettei ne ylittyisi. Niin se ei ole mikään vastaus. Se ei ole vaikeeta, se on välttämätöntä. Ei terveysasetuksen melurajat saa ylittyä. Se on niin kuin kerta kaikkiaan ehdoton ei. Ja tässä oli nyt mun mielestä, en tiedä riittikö teille, palataan tarvittaessa asiaan, tästä on tietoa enemmän, mutta koitetaan tehdä järkevä, sopivan mittainen video. Ei jäädä jankkaamaan yhtä asiaa. Mulla on hiukan semmoinen ongelma, mä sanon saman asian 100 kertaa, niin koitan mennä joutusasti, mutta kysyä voi ja takana on tietoa huomattavasti enemmän, mutta tosiaan, eli nyt päästiin siihen aiheeseen, anteeksi tuota yskittää, joo tätä se on kun ei ole ammattilainen tekemään videoita, niin enkä todella jaksa leikata aina kaikki tällaisi pois. No niin, pahoittelut siitä, mutta jatketaan. Eli nyt päästiin siitä asiasta selville, että onko nämä valittajat huuhaapellejä vai onko valitukset aiheellisia ja tarpeellisia. Ja valitukset todella on erittäin aiheellisia, erittäin tarpeellisia. Tämä on Soraääni-kanavan mielipide. Muutamia lehtiä, nettisivuja ja myöskin näitä kaupungin erinäköisiä asiakirjoja tutkittua, niin tämä tuli vahvistettua. No joo, ja sitten se asia, kun kerran tämä on aiheellinen, niin silloin se reaktio, ainoa reaktio tämmöisessä asiassa pitäisi olla se, että asumisterveysasetuksen melurajat ylittyvät, sen pitää loppua, piste. Minkään näköistä muuta asennetta ei saa silloin olla, kun on terveys kyseessä. Ihmiset ovat kodissaan, heidän terveys vaarannetaan siellä. Tämä on tämä pointti. Se on se ainoa pointti, milloin väliä. Ja sitten tässä on tosiaan tämä toinen sankari tässä, eli Sari Tamminen, eli hän julkisuudesta
erittäin tuttu ihminen, jota olen pitänyt mukavana ihmisenä, josta varmasti hirveän moni tykkää, fanittaa, mutta nyt en oikein ymmärrä sitä, että miksi hän on lähtenyt tämmöiseen lynkkaamisprojektiin. Eli tämä hommahan on alkanut sillä, että Sari Tamminen kokoomuksesta yllättäen, niin hän asuu muutaman sadan metrin päästä siitä tanssilavasta, eli hän on paikallisia, ei kuitenkaan niin lähellä, että hänellä olisi mitään tekemistä sen meluongelman kanssa yllättäen. Niin hän on nyt todella kauan sitten sosiaalisessa mediassa purkanut sitä kiukkuaan siitä, että mikä ihme on, kun nämä pari kiinteistöä valittaa. Tämmönen ei käy. Se on ihan perseestä. Se pitää saada loppumaan. No onko tämä Sari Tamminen, onko hän sitten ihan tämmönen niin kuin kuitenkin niin kuin maallikko sillä tavalla, että hän on vaan semmonen, joka julkiksena esiintyy siellä lavalla ja paikallisena ehkä käy siellä tanssimassa ja niin poispäin. Niin ei. Sari Tamminen ei ole ulkopuolinen tässä kiistassa, vaan hän on asianosainen. Koska nyt on sellainen tilanne, että Sari Tamminen on Liedon kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnan jäsen. Eli hän on siellä mukana näissä päättävien poliitikkojen joukossa. Hän kuuluu niihin kunnallisiin päättäjiin, jonka pitäisi puolustaa kaikkia kuntalaisia. Sitä hän ei selvästikään tee. Hän valitsee ne, jotka on kivoja. Hän on niiden puolella. Mutta ne, jotka hänen mielestä ei ole kivoja, niin niiden puolella hän ei ole. Eli toisin sanoen hän on mätä poliitikko. Se on ihan selvä asia se. Ja mikä on se asia, mikä tästä julkis Sari Tammisesta tekee sitten niin varmasti semmoisen mädän poliitikon, on se, että Sari Tamminen on Turun Sanomille ainakin, mutta mä löysin tämän saman myöskin useammasta muusta nettisivuilta ja paikallislehdistä ja muista. Vuosien mittaan hän on ihan samanlaisia lausuntoja antanut vähän siellä sun täällä, mutta tässä on tää Turun Sanomien versio ja mun tietääkseni uusin versio Sari Tammisen omasta suusta. Eli selvitämme parhaillaan, voimmeko tehdä valituksen tai rikosilmoituksen valittajista, sillä he leimaavat koko Ilmarisen valittajien alueeksi. Tamminen puuskahtaa ja kertoo, että asukkaat selvittävät asiaa lakimiehen avulla. Tämä on se, mikä tekee Sari Tammisesta mädän poliitikon. Koska ilmankin, että kuulut asianosaisena asiaan, olet jäävi, niin sitten sen lisäksi myöskin niin kun kuulut kunnan, kaupungin päättäviin elimiin. Olet siellä poliittisena päättäjänä, nimenomaan kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnassa, joka puolustaa näitä tanssilavoja ja muita. Niin toki silloin tehtäviin kuuluu myöskin näiden kulttuuri- ja vapaa-aikatoimintojen puolustaminen, mutta on erityisen tarkkaa, että kun sulla on valtaa, niin sulla on myöskin vastuuta, eli toimitaan lainmukaisesti. Ja sitten, mikä tässä on lainmukaista ja mikä ei?
Niin se, että valituksia voi tehdä, kunhan ne tekee asianomaisiin paikkoihin, eli tätä samaa prosessia käyttäen, kun mitä nämä kärsivät ihmisetkin, haitoista kärsivät ihmisetkin. Eli niitä valituksia ei tehdä millään hyvävelijärjestelmällä, että Sari Tamminen tekee sen valituksen, ja sitten tuolla kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnan jäsenenä, niin hän siellä antaa näille kokoomuksen hyvävelikavereille, niin hän niin kuin antaa sen semmoisena vinkkinä, että hei, eikö nyt ole näin, että päätetään tämä näin niin kuin meidän eduksi nämä asiat. Että eihän sillä nyt mitään väliä oikeasti, että jos jonkun terveys kärsii, niin eikö tämä ihan hyvä. Tämä on kokoomuksen tapa. Se on ollut kokoomuksen tapa täällä Kaarinassa. Ja siitä on todisteet. Esimerkiksi kaupunginjohtaja Harri Virta on tällainen henkilö. On todisteet, pitkä lista. Niitä löytyy sieltä Soraliike Lehtovaara-tapauksen yhteydestäkin jo. Niitä tulee paljon lisääkin, mutta siellä on jo selityksiä miksi. Et käykää tutkimassa siellä ne, jotka on sitä mieltä, että ei ole. Niin kyllä on, juu, näin. Niin todellakin se on niinku tärkeä pointti, että jos sä oot tämmönen kunnan tai kaupungin poliittinen päättäjä, jolla on oikeasti paljon valtaa, niin silloin on pitää olla tarkka, että sä noudatat lakia ja muuta, kun sä teet jotain. Ja kun tässä puhutaan, että voimmeko tehdä valituksen tai rikosilmoituksen valittajista, niin tämä rikosilmoitus valittajista, tämä menee siihen samaan kastiin, kun voitte tutkia kanssa tätä mun omalla kohdalla, tätä Soraliike Lehtovaara-tapausta. Eli Soraliike Lehtovaara ja Jari Lehtovaara ja Petri Lehtovaara, ja, niin he on tehnyt vaikka kuinka paljon rikosilmoituksia minusta. Ihan sen takia, koska mä uskallan valittaa siitä, että he tuhoavat mun terveyden. Ja vielä täysin lainvastaisesti toimimalla, rikkomalla ympäristölupaa ja muuta. Eli se johtaa tämmöiseen, että sitten niin kauan tehdään rikosilmoituksia ja kaikkia, leimataan ne ihmiset, jotka kärsii, niin vielä sillä, että te olette huijaripellejä ja te olette... Ja se käydään valtavalla joukkovoimalla. Eli Sari Tamminen käyttää tässä apunaan siis koko tätä hänen... fanijoukkoaan, joka on hyvin merkittävä. Enkä ihmettele yhtään, että se on merkittävä, koska hän on erittäin taitava siinä juonto- ja muussa työssä, mitä minäkin olen ainoastaan hänestä tähän asti nähnyt. Elikkä niin kuin, hänellä on valtava joukkovoima takana. Ja kun sulla on tuommoinen joukkovoima takana, niin silloin ei koskaan lähdetä tämmöisiin pelleilyihin, rikosilmoitusten ja muiden kanssa, että ruvetaan lakimiehen kanssa selvittämään, että tehdäänkö näistä yksittäisistä ihmisistä joukolla jotain rikosilmoituksia. Se on hävytöntä, se on rikollista, se on todella läpimätää. Ja koska nyt selvisi tässä, kun asiaa kattelin, että Sari Tamminen on tosiaan, hän on kokoomukseen kuuluja, ja hän on Liedon kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnan jäsen. Anteeksi, Liedon kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnan jäsen. Niin hän on poliitikko. Hän ei ole mikään niin kuin juupajaapa meikäläinen, joka tuo somessa heiluu, vaan hänellä on erittäin vahva vastuu. Niin tämä on sellainen asia, että nyt Sari Tammiselle haluan nyt todella kertoa, että niin kuin tämmöiset jutut ei tule enää käymään. Niin kauan kuin Soraääni-kanava on hengissä ja minä ja niin poispäin. Näistä me hankkiudutaan eroon tämmöisistä joukkolynkkaamisista. Tämä on paitsi rikollista,
Niin tämä on myöskin semmoista, mikä osoittaa, kuinka niin kuin sairas paska ihminen loppujen lopuksi on. Et ensin tuotetaan toiselle kärsimystä niin paljon, että sen terveys on vaarassa. Viranomaisten mittausten mukaan sen terveys on vaarassa. Ja sitten kun se uskaltaa valittaa siitä, niin sen kimppuun käydään lakimiehen ja rikosilmoituksen avulla. Ei. Ei, ei, ei. Tää ei niinku käy. Ja mä halusin tämän videon tehdä ihan nyt tähän aiheeseen keskittyen sen takia, koska tässä tapauksessa nyt tosiaan Sari Tamminen on saanut kasaan sekä tämmöisenä julkiksena, jolla on valtava määrä tukijoita ja faneja takanaan, ja sitten vielä poliitikkona, jolla on äänestäjiä takanaan, niin hän on saanut tämmöisen lynkkausmentaliteetin tähän nytte. Niin mä haluan nyt kertoa ihan Sari Tammiselle ja ihan jokaiselle näistä asukkaista Ilmaristen tanssilavan lähellä, jotka valmistelee tämmöistä rikosilmoitusta. Valituksen sinänsä voi tehdä, jos tekee semmoisen valituksen, mikä kuuluu tähän käytäntöön. Se on jokaisen oikeus. Mutta jos te rupeatte lakimiehen avulla säveltämään jotain rikosilmoituksia, niin te voitte olla aivan varmoja, että mä tuon teidän asioita ja nimiä ja kaikkia niin paljon julkisuuteen kuin ikinä pystyn tällä kanavalla. Se riippuu teistä katsojista, että kuinka paljon mä saan teiltä tukea ja muuta, mutta mikäli on riittävästi katsojia ja tukea ja muuta, että mä pystyn tekemään tätä toimintaa, niin näin tulee tapahtumaan. Elikkä laitetaan vähän vastavoimaa. Te haluatte lynkata nämä kahden kiinteistön asukkaat nyt niin kuin hirveällä joukolla. Koska tuossa on kysymys tuhansista ihmisistä, vähintään jos puhutaan Sari Tammisen henkilökohtaisista faneista. Siinä on tuhansia ihmisiä, jotka varmasti tukee häntä, kun hän riahuu kiukkuaan tuolla sosiaalisessa mediassa, niin aivan varmasti. Ja plus sit vielä se, mitä hän saa poliitikkona aikaan tuhoa, koska hän on tässä kaiken hyvävelitoiminnan päällimmäisessä linnakkeessa tässä kokoomuksessa, joka ei käsitä sitä, että teillä on oikeus yrittää ja teillä on oikeus bisnekseen ja voittoihin, mutta niillä muillakin ihmisillä on oikeus vähintään elämään ja terveyteen, kotirauhaan. Että ei se mene niin, että teidän oikeus on ainoa, millä on väliä ja muut painukoot helvettiin. Niin se ei mene. Sen ei olisi ikinä pitänyt mennä niin, mutta kun tämä kanava pääsee vauhtiin, niin se ei myöskään tule menemään enää niin. Vaan nyt kysymys on siitä, että Sari Tammisen masinoiva kokoomuksen tämmöinen jyrä, mikä haluaa lynkata nämä valittajat, sen kanssa ottaa nyt vastaan soraääni kanava ja te, rakkaat katsojat. Nyt otetaan kovaa yhteen. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu ja mikäli tukea riittää tarpeeksi ja muuta, niin tämä kyllä tulee päättymään niin, että nämä ihmiset ei tule jäämään jyrän alle. Ja mikäli musta on kiinni, niin ei kukaan muukaan enää jatkossa, mutta toki siihen mä en näillä resursseilla pysty, vaan siihen tämän kanavan pitää kasvaa, tämän pitää saada vielä lisää katsojia, mutta sitten myöskin lisää tekijöitä. Mutta se tulee tapahtumaan, jos rakkaat katsojat jaksatte sitkeästi olla mukana. Näette nyt, mihin tämä pyrkii, tämä soraääni-kanava. Ja mikäli te todella olette sydämellä mukana tässä, niin mihin tämä myöskin pääsee, tämä soraääni-kanava. Tässä näette vielä sen tässä kuvassa, eli siinä on se Ilmariste lava ja
tässä on ne lähimmät talot, jotka on aivan liian lähellä. Ja sanottakoon nyt lyhyesti vielä se, että nämä talot on rakennettu 2009-2010 tähän, mikä on täysin väärin. Tämä tanssilava oli keskellä mettää täällä. Silloin se oli ihan ok. Kaikki asiat oli kunnossa. Nyt talot on tässä. Ei voi metelöidä, koska ihmisten terveys voi kärsiä todistetusti. Mutta sitä me käsitellään toisella videolla, sitä, että miksi ne talot rakennettiin tähän ihan viereen. Koska sehän se ongelma on. Että tanssilavan ongelma ei ole nämä kaksi kiinteistöä, jonka asukkaat valittaa. Vaan tanssilavan ongelma on se, joka antoi luvan rakentaa tähän. Eikö niin? Ei tähän olisi mitään pitänyt rakentaa. Ei missään nimessä, jos tanssilava on tossa. Et jompikumpi. Joko rakennetaan nämä tähän ja tanssilavan toiminta käytännössä hiljenee aika pieneksi, koska se on 50 metrin päässä lähimmästä talosta, niin siellä ei voi paljon mitään olla. Tai sitten toinen vaihtoehto, että rakennusviranomaiset olisivat estäneet tähän rakentamisen, olisivat ilmoittaneet, että se on liian lähellä tätä melua tuottavaa kiinteistöä. Siihen ei saa rakentaa. Nämä on ne kaksi vaihtoehtoa. Eli tähän syntyneeseen tilanteeseen ei ole syyllinen nämä valittajat, eikä siihen ole syyllinen nämä, jotka käyttää tätä tai hallinnoi tätä metsäpirtilavaa. Kumpikaan heistä ei ole syyllinen tähän. Syyllinen on se viranomainen, joka antoi rakentaa tänne nämä. Miksi? Siitä otetaan selvää. Se tulee tässä Liedon tanssilava-sarjassa olemaan sitten ainakin yhden jakson aiheena. Mutta tosiaan, nytte. Sari Tamminen ja osa Ilmarista ja asukkaista, niin jos te rupeatte lakimiehen kanssa nyt tekemään tässä asiassa jotain rikosilmoituksia ja muita, niin voitte olla varma, että saatte kyllä vastaan ne Soraääni-kanavan ja kaikki Soraääni-kanavan rakkaat katselijat. Tällä mennään. Tämä oli ensimmäinen osa Liedon tanssilava-sarjaa. Tätä tulee aika monta osaa, koska tässä on monta erilaista mielenkiintoista asiaa. Ja tästä on vielä paljon asiaa, mitä mä en ole ehtinyt ottaa selvää, koska monesta paikasta löytyy tietoa ja dokumenttia. Joo. Toivottavasti tästä oli jotain tietoa ja iloa. Tutkikaa, miettikää, ihmetelkää. Vertailkaa tätä asiaa, tätä painostusta, tätä, että ruvetaan tekemään rikosilmoituksia, kun joku valittaa ja muuta. Vertailkaa sitä tähän Soraliike Lehtovaara-tapaukseen, mikä on mun henkilökohtainen tapaus ja kokemus. Niin huomaatte siinäkin todella niin kaiken näköisiä vainoamisesta viemäreihin. Kaikesta on tehty rikosilmoituksia. Ja tällä tavalla. Homma jatkuu, tämä sama aihe, jatkuu pitkään ja hartaasti. Ja toivotaan, että saadaan myöskin näitä ihmisiä, saada niitä lausuntoja, jotain ainakin sähköpostitse tai ehkä jopa haastattelussa. Mutta siinä olette ratkaisevassa asiassa te. Että jos teitä on siellä muutama sataa, niin kukaan ei suostu niin pienen aktivismikanavan haastatteluun. Mutta jos teitä on siellä niinku tuhansia, puhumattakaan kymmeniä tuhansia, niin kukaan ei uskalla kieltäytyä siitä haastattelusta. Koska silloin on vaara suuremmalle vahingolle kuin se, että oikeasti menee kertomaan niille ihmisille sen oman kantansa, ketkä sitä pyytää ja vaatii, että mitä helvettiä sä teet, että nyt vastaat. Niin
isolle kanavalle, jos sä et mene kertomaan sitä, miksi sä teit niin, niin se on suuri vahinko sulle. Mutta pienen kanavan suhteen on parempi, että ei ole missään tekemisissä sen kanssa. Niin tämän asian ratkaisette te. Sitten kun teitä on tarpeeksi paljon, niin sitten me saadaan poliitikkoja ja muuta haastattelua. Mä oon siihen valmis ja kykeneväinen ja niin poispäin. Eli siinä suhteessa ei ole mitään ongelmaa. Ratkaiseva on nyt se teidän osuus. Okei, erittäin paljon kiitoksia tästä taas, kun olitte mukana. Tämä auttaminen on mun unelma. Kiitos, kun autatte tekemään siitä totta. Ja ei tässä ole muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.